Hei, veli. Kas vain, legendaarinen Kielin Lyze. Taas kerran taistelun ratkaisemme sinä ja minä. Viimeinkin pääsen kostamaan tämän. Kiittäisit ennemmin. Olet nyt paljon komeampi. Suojelijoidesi loppu, Soren. Ylväät voittavat! Ja tornipöllöistä tulee pöllömaiden oikeutettuja hallitsijoita! Oi, siitä tulee loistokasta! Loistokasta! Ylväät ovat hirviöitä! Näit, mitä he tekivät. He aivopesivät pöllöjä ja tekivät niistä orjiaan! Olet heikko, Soren. Elät haaveissasi. Ei. Sain haaveistani voimaa, Kludd. Ja löysin suojelijat. Sääli, ettei suojelijoita ole enää kauaa. En ymmärrä. Miksi liityit heihin sen jälkeen, mitä he tekivät? Mitä he tekivät? Kukaan muu ei ole ikinä uskonut minuun. Rautanokka sanoo, että vahvat voittavat. Murtuneet päästetään tuskistaan. Ja kunnia. Sille on toinenkin nimi. Heikkous. Ei, Kludd. Et sinä voi uskoa tuohon. Sinä et tunne minua lainkaan. Soren! Siipeni murtui! Auta minua! Soren! Olen veljesi. Yeah!